Välit kiinni! Juhan eteenpäin, laidat eteenpäin, Jepu eteenpäin! Lähtee pitkään eteenpäin! Varannu vetäytyy siitä alaspäin! Eko on pitkä linjojen taakse! Jakko! Lähde vaan!
Valjalle! Pystyy!
tossa! Tule! Saada nopeammin kotiin noin! Tasapaino pitää pysyä! Eikö meillä nyt se? Pidetään vähän happeenpaan välillä, happea ja viisaita ratkaisuja. Pidä laita musta juoksemaan, siivuta pallo. Tani näin näin! Kontrolli! Yeah.
palo nyt! Auttakaa väliä! Thank you.
Kovasti!
siihen! Ensimmäinen kosketus Suomelle nytteen! Okei, Visantu uimi! Matias keskikentälle! Ottakaa koko haltuun, keskittykää nyt vaan palo hallintaan, ei! Pomppii liikaa! Just noin. Älä palo! Älä, ue, sun pitää mennä etupuolelle sitten. Joo, taas palo tulee, älä myhäkki. Matias! Missä helppo. Minne halutaan? Aloit töitä! Vielä vähän, vielä vaara! Hyvä, Dani! Pysy alla! Huole noin, murtavat nytteen! Matias, teet alapuolelle! Huolella noin! Rauhoitu vaan!